Tämä tiivistelmä käsittelee Suomen sotaa 1808-1809. Ja tämä sota on erittäin hyvä osoitus siitä, että ei ole olemassa mitään erillistä Suomen historiaa ja maailmanhistoriaa, niin kuin joskus jopa yliopistotason kursseissa jaetaan opinnot tällä tavalla, mutta tosiasiassa Suomen historia on osa maailmanhistoriaa. Se, mitä muualla maailmassa tapahtuu, niin vaikuttaa sitten myöskin tänne meille Suomeen. Ja on aina vaikuttanut. Halusimmepa tai emme. No, joka tapauksessa suurvaltapolitiikka on hyvin vahvasti tämän sodan takana. Napoleon soti suunnilleen koko Eurooppaa vastaan ja sitten myöskin Venäjää ja kukisti Venäjän keisarin. Keisari ankarassa taistelussa ja sitten tämän jälkeen keisarit kohtasivat Tilsitissä, jotta molempien arvovalta säilyisi, niin tämä kohtaaminen järjestettiin lautalla joessa tai joella. Se mitattiin tarkasti, että se lautta oli varmasti keskellä sitä jokea, niin että molemmilla oli yhtä pitkä matka siihen kummaltakin joen rannalta sitten kun tulla veneellä, ja sitten vielä pöytä aseteltiin niin, että se oli varmasti keskellä sitä lauttaa. Keisarit istuivat vastapäätä toisiaan, jolloin he niin kuin olivat yhtä kaukana tai yhtä lähellä toisiaan, eli toisen ei tarvinnut tulla toisen luo. Oli siihen aikaan tämmöinen prestige, eli tämmöinen arvovalta, niin se oli hyvin, hyvin tärkeä osa ihmisen elämää ja hyvin, hyvin niin kuin tärkeä juttu pienillekin. Tämmöisille seikoille annettiin valtava painoarvo ihan eri tavalla, mitä me voimme tänä päivänä oikeastaan kuvitellakaan. No, Tilsitin sopimuksen sisältö oli semmoinen, että ensinnäkin Napoleon ja Aleksanteri olivat ikuisia ystäviä. Ja kuitenkin sitten ystävyyden osoitukseksi Venäjän oli painostettava Ruotsi mukaan Napoleonin aloittaman mannermaan sulkemukseen. Eli se tarkoitti sitä, että Napoleon, joka oli havainnut, että hän ei pysty kukistamaan sotilaallisesti Iso-Britanniaa, koska Englanti on saari. Sinne ei pääse muuta kuin laivastolla. Ja kun Ranskan laivasto oli hävinnyt Trafalgarin meritaistelun Iso-Britannialle, niin sitten ranskalaiset eivät voineet maihin nousua tehdä, tai muuten Englannin laivasto olisi sitten tuhonnut sen Ranskan maihin nousu armeijan niihin laivoihin, ja sotilaat olisi hukkunut sinne Englannin kanaaliin. Sama ongelma oli sitten myöhemmin Hitlerillä. Ja joka tapauksessa Ruotsi piti saada mukaan tähän, tai Napoleon oli sitten kehittänyt tämmöisen kauppasaarron Englannin kukistamiseksi, eli kun hän ei asevoimin voinut sitä kukistaa, niin hän ajatteli, että kun Englanti on kauppias kansa, joka elää sillä kaupankäynnillä, niin mikäli se ei pysty tekemään kauppaa Euroopan kanssa, ei voi ostaa sieltä tuotteita, ei voi myydä sinne tuotteita, niin silloin se joutuu antautumaan. Ja oikeastaan muuten Napoleon oli saanutkin koko Euroopan mukaansa tähän mannermaan sulkemukseen. Nyt sitten Venäjä viimeisenä, kun Venäjä joutui tekemään tämän nöyryyttävän sopimuksen hänen kanssaan. Mutta Ruotsi pahalainen vielä pyristeli vastaan, ja ruotsalaiset kävivät erittäin tuottoisa ja Englannille erittäin tärkeää kauppaa. Möivät sinne puutavaraa ja tervaa ja hamppua, josta tehtiin köysiä, ja kaikkia näitä tarvittiin nimenomaan tuohon laivaston ylläpitoon ja laivaston rakentamiseen. Ja siksi oli tärkeää, että Ruotsi saatiin mukaan siihen mannermaan sulkemukseen. No, Aleksanteri ensimmäinen yritti tietenkin ensin hyvällä, lähetteli Ruotsin kuninkaalle viestejä, mutta kuningas ei niille oikein lämminnyt, vaan päinvastoin Gustav IV Adolf ilmoitti, että hän ei Ranskan kanssa rupea millekään. Tosiaan se tuottoisa kauppa oli yksi syy siihen, mutta toinen oli sitten myöskin tämmöiset henkilökohtaiset antipatiat. Gustav IV Adolf ei pitänyt Napoleonista, hän näki tämän tämmöisen nousukkaana ja piti suorastaan semmoisena ilmestyskirjan petona, joka Raamatussa mainitaan. Niinpä sitten ei suostunut siihen sopimukseen. Sen vuoksi sitten Venäjä hyökkäsi
Suomeen, tai paremminkin tietysti aloitti sodan Ruotsia vastaan, mutta kun teki sen maarajan kautta, niin Suomeenhan ne silloin tulivat. Ja vastoin yleisiä tapoja talvella, eli helmikuussa 1808. Tämä oli melko yllättävää ja hyvin harvinaista. Tuohon aikaan yleensä talvella ei sodittu. Sen ajan armeijat sotivat keväästä syksyyn ja sitten talvikausi oltiin leirissä, että sen ajan logistiikka, huolto ja varusteet ja muut, niin ne ei oikein tämmöistä talvisodan käyntiä sietänyt. Tänäkään päivänä talvi ei ole armeijalle oikein se paras mahdollinen olotila, mutta nykyään siinä silloinkin pystytään operoimaan. No, lähtötilanne oli se, että Venäjän armeija oli vain pikkusen isompi kuin Ruotsin armeija, että semmoista valtavaa ylivoimaa siinä ei ollut, mutta Venäjän armeija oli kokenut. Venäjän armeija oli sotinut Napoleonia vastaan ja muutenkin viimeiset vuodet. Ja lisäksi se oli hyvin varustettu. Venäjä oli rikas iso valtio ja se oli panostanut armeija. Tietysti kun se oli, juuri oli käyty sotaa Napoleonia vastaan, niin armeija oli ikään kuin parhaassa tikissä. Ruotsalaiset taas olivat pyrkineet säästämään ja vähän lyöneet laiminkin sitä armeijan varustelua. Ruotsin valtio oli köyhtynyt aikaisempina vuosina ja kun ei ollut rahaa oikein muuhunkaan, niin ei sitten oikein siihen armeijan varusteluunkaan. Ja lisäksi edellisestä sodasta oli jo jonkin aikaa, että Kustaa kolmas, eli Kustaa neljäs Adolfin isä. Isä oli käynyt kyllä lyhyen Kustaan sodan silloin 1700-luvun loppupuolella, mutta siitä oli jo parikymmentä vuotta aikaa. Ja kohtalokasta oli sitten se, että Ruotsin sotasuunnitelmat epäonnistui aivan täysin. Ruotsalaisilla oli semmoinen hyvin karkea suunnitelma siitä, että puolustetaan isoja linnoituksia Etelä-Suomessa, ennen kaikkea Vihaporia, eli nykyistä Suomen linnaa. Vihapori oli oma aikansa voimakkain linnoitus ja sitä pidettiin täysin voittamattomana. Ja ruotsalaiset jättivät sinne hyvin vahvan varuskunnan sitten. Tarkoitus oli, että muualla sitten tämä Ruotsin armeija vetäytyisi ja perätyisin niin kauas pohjoiseen kuin tarve vaatisi, tuonne Ouluun, Tornioon saakka jopa mikäli sopivaksi katsottaisiin. Ja sitten tarkoitus oli niin kuin vetää venäläiset mahdollisimman syvälle Suomeen ja samalla odottaa apujoukkojen saapumista Ruotsista. Näitä apujoukkoja piti olla tulossa paljonkin, sillä ruotsalaiset pelkäsivät enemmän kuin venäläisiä kuin niin noita tanskalaisia. Tanska oli nimittäin myöskin Napoleonin liittolainen, mikä tarkoitti siis sitä, että se olisi myöskin Venäjän liittolainen tässä sodassa. Ja tanskalaiset olivat katkeria edelleen siitä, että Ruotsi oli vallottanut Skånen, eli sen Ruotsin eteläosan tuossa 1600-luvulla. Ja olivat sitten vuosisatojen ajan odottaneet, tai niin kuin 1700-luvulla siinä odotelleet aina vain tilaisuutta, että milloin saisivat vallata sen Skånen takaisin. No nyt sitten Ruotsin armeijan pääosa jätettiin sinne Etelä-Ruotsiin, mutta tarkoitus oli, että kun joko nähtäisi, että tanskalaiset eivät hyökkää, tai sitten vastaavasti, jos ne hyökkäisivät, niin ne kukistettaisiin se hyökkäjä, ja sitten sen jälkeen voitaisiin lähettää apujoukkoja tänne Suomeen. Kun ne venäläiset olisivat siellä kaukana pohjoisessa, niin sitten Viaporin kohdalta ja Turusta tehtäisiin maihin nousu ja katkaistaisiin venäläisten huoltoyhteydet, ja silloin se Suomen pohjoiseen vetäytynyt armeija lähtisi hyökkäämään ja venäläiset jäisivät niin kuin kahden tulen väliin, kahden armeijan väliin ja sitten tuhottaisiin se hyökännyt venäläinen osasto. Suunnitelma oli ihan hyvä ja ihan yksinkertainen ja jopa omana aikanaan toteutettavissa, paitsi että. Viaporin linnoitus antautui. Venäläiset tulivat Helsinkiin ja totesivat, että meidän edessämme on maailman mahtavin linnoitus, jota me ei voida mitenkään vallottaa. Ilmoittivat viapurilaisille, että teidän pitää antautua. Ammuskelivat vähän tykeillä sinne, mutta yleensä Helsingistä ammutut tykin kuulat eivät sinne Suomen linnaan asti edes lentäneet. Ja suuri olikin sitten venäläisten hämmästys, kun Viapurin komendantti vastasi, että selvä, että heti me ei antauduta, mutta mikäli määräpäivän mennessä ei apujoukkoja Ruotsista tule, niin sitten Viapuri antautuu. Ja venäläiset tosiaan kertomusten mukaan olivat hyvin yllättyneitä, koska heidän omasta mielestään sillä
linnoituksella ei ollut mitään hätää. Ja siksi toiseksi se määräpäivä, mihin mennessä niin apujoukkojen piti saapua, niin oli niin aikainen, että yleensä siihen aikaan meri oli vielä jäässä. Ja oli hyvin epätodennäköistä, että se apujoukko pystyisi tulemaan, koska sen aikaiset laivat ei tietenkään pystynyt jäissä purjehtimaan. Ja niinhän siinä sitten kävi, että meri oli edelleenkin jäässä, kun se määräpäivä saapui, ja niitä apujoukkoja ei näkynyt, ja linnoituksen komentaja ilmoitti, että selvä, mepä antaudutaan, kun tilanne on toivoton. Sotilaat oli siitä hyvin hämmästyneitä, nämä tavalliset sotilaat, koska ruokaa oli hurumykkestä, oli varastoitu riittävästi. Ampumatarvikkeita oli, eikä sillä tarvinnut edes paljon ampua, kun ne venäläiset ei sinne linnoituksen lähelle tulleet eikä päässeet. Et niin kuin mitään hätää ei sinänsä ollut, mutta niin se vaan päätti se komentaja, että nyt me antaudutaan. Ja niin ne antaudut. Eli se tarkoitti sitä, että nyt ne apujoukot ei oikein voi sieltä Viapurin kautta ainakaan tehdä maihin nousua. Ja Suomen armeijan pääosa oli nyt sitten jo siellä Oulussa. Ja niinpä suuri osa Suomesta oli nyt venäläisten hallinnassa. Jonkinlaisia apujoukkoja sieltä Ruotsin puolelta tuli, mutta ne olivat pieniä ja se epäonnistui. Se maihin nousu aika lailla totaalisesti ja siitä ei tullut sen kummempaa. No, tämä kaatui sitten Ruotsin kuninkaan niskaan, vaikka kuningas oli oikeastaan kaikkein vähiten syyllinen koko siihen katastrofiin. Kuningas oli vaatinut upseereita taistelemaan ja noudattamaan sitä suunnitelmaa, mutta Skånessa olevat upseerit sanovat, että ei täältä voi lähteä mihinkään, ne tanskalaiset saattaa hyökätä milloin vaan. Ja vastaavasti se Viaporin komentaja ilmoitti, että hän ei kyllä niin kuin taistele viimeiseen mieheen saakka, vaan että hänen pitää puolustaa, ajatella ihmishenkiä ja inhimillisiä kärsimyksiä. Ja kuningas esimerkiksi lähetti kirjeen sotajoukkojen upseereille, että kallisarvoisia vehnäjauhoja ei saa haaskata perukkien puuterointiin, vaan niistä pitää leipoa leipää sotilaille, niin upseerit olivat tyrmistyneet ja sanoivat, että kuningas ei ymmärrä, miten sotaa käydään, että totta kai valkoiset perukit on paljon tärkeämpiä kuin jonkun typerän sotamiehen mahan täyte. Ja se sota pantiin aika täydellisesti, tai epäonnistunut sota pantiin sitten kuninkaan niskolle aika täydellisesti, ja hänet ajettiin sitten maanpakoon. Virallisesti syyksi sanottiin se, että tämä kuningas oli henkisesti tasapainoton, eli suomeksi sanottuna hullu. Siitä nyt on vähän ristiriitaisia kertomuksia, että oliko se hullu vai eikö se ollut hullu, mutta toisaalta sitten kyllä ihmiset, jotka tapasivat hänet myöhemmin siellä maanpaossa, niin arvelivat, että ainakin siinä vaiheessa niin kuninkaalle jo vähän heitti päässä, että se koettelemukset oli ollut sen verran järisyttäviä ja katkeria, että mielenterveys oli järkkynyt. Ja tosiaan se, kun se sota meni niin kuin meni, että kun armeija kävi sitä ikään kuin vähän vasemmalla kädellä, niin ne kärsittiin se tappio, ja silloin sitten aateliset sai ikään kuin tämmöisen viimeisen syyn siihen, että minkä takia se vallankaappaus tehtiin. Ja yksi hyvin tärkeä syy, miksi se vallankaappaus tehtiin ja myöskin, että miksi sitä kuningasta pidettiin hulluna, niin oli se, että kun se kuningas vastusti Napoleonia, mutta vastaavasti sitten etenkin sotilasaatelisto kannatti Napoleonia ja olisi halunnut olla samalla puolella Napoleonin kanssa, niin nyt sitten se kuninkaan Napoleonin vastaisuus nähtiin tämmöisenä mielisairauden oireena. Ja kuningas syrjäytettiin ja saatiin ensin uusi kuningas, joka oli tämä syrjäytetyn Kustaa neljännen Adolfin setä. Hän oli vanha ja lapseton, niin sovittiin, että sitten hänelle hommataan kruununperillinen tuolta Ranskasta. Napoleonille lähetettiin pyyntö, että saataisiko me sinulta kuningas, ja Napoleon sitten lähetti tämmöisen marsalkka Bernadotten, joka oli hyvin kuuluisa ja suosittu sotilas. Ja tämä teki sitten rauhan Venäjän kanssa. Napoleonillakin oli siinä vähän sun oma lehmä ojassa tai ketuhäntä kainalossa. Se Napoleon nimittäin pelkästään Bernadotte. Bernadotte oli tavattoman suosittu ja huuhuttiin siitä, että jos Napoleon pitäisi korvata tai että jos se tulee tarve vallankaappaukselle, niin sitten Bernadottella olisi armeijan ja poliitikkojen tuki. Ja niinpä sen Napoleon lähetti sen Bernadotten sitten mahdollisimman kauas itsestään sinne kylmään ja pimeään Ruottiin.
Ja sodan seurauksena sitten Suomi liitettiin Venäjään silloin 1809 rauhanteon yhteydessä Haminan rauhassa, ja Suomesta tuli autonominen osa Venäjän keisarikuntaa, eli Suomi sai tämmöisen itsehallinnon, joka oli hyvin laaja itsehallinto, ja Suomeen ei pyritty venäläistämään, tänne ei tuotu esimerkiksi omaa virkakuntaa Venäjältä, ja myöskin sitten Ruotsin vallan lait jäi voimaan, ja se oli hyvin, hyvin merkittävä juttu. Se, minkä takia Suomi sai tämän autonomian, oli se, että keisari Aleksanteri I halusi pitää Suomen rauhallisena. Hän nimittäin tiesi, että se sota Napoleonia vastaan tulee jatkumaan, että tämä rauha Napoleonin kanssa on vain väliaikainen. Ja kun Suomi on siellä Pietarin vieressä, niin hänen piti saada Suomi rauhoitettua, että ei tarvitse lähettää sotilaita tänne Suomeen. Toisaalta Napoleonin joukot voisi jotakin kautta kulkeutua tänne, tai sitten se, että Ruotsi käyttäisi tilaisuutta hyväkseen ja vaihtaisi, tai kun se on Napoleonin puolella, niin se sitten vallottaisi Suomen ja uhkaisi Pietaria, ja hän joutuisi jakamaan voimat sekä Napoleonia että niin kuin Suomen suuntaan. Ja tämän takia oli tärkeää pitää Suomi tyytyväisenä. Lisäksi sitten kyse oli ihan puhtaasti rahasta, että jos Suomen virkakunta olisi vaihdettu, jos Suomi olisi liitetty Venäjään ja ruvettu hallinnoimaan sitä, niin se olisi maksanut rahaa, olisi pitänyt palkata virkamiehiä, olisi pitänyt lähettää miehitysarmeija ynnä muuta, ja se ei olisi ollut aivan halpaa. Nyt se raha voitiin käyttää sitten sen armeijan varustamiseen sitä Napoleonia vastaan. Ja sittenhän siinä kävikin niin, että Napoleon muutaman vuoden kuluttua hyökkäsi Venäjälle ja hävisi surkeasti suuren armeijansa kanssa. Mutta siitä on. Se on toinen tarina sitten. Mutta tämmöinen oli tiivistelmä Suomen sodasta.